Hei Kato. Mä oon treenannut. Mitä? Jonain päivänä minä toivon, että koko spiraalisi täällä täynnä iloa ja vihellystä. Minä olen opiskellut. Tiesitkös? Ai jaa. Kyllä. Jos minä hymyilen, koko maailma hymyilee. Niinkö? Vaikeinakin aikoina minun täytyy hymyillä. Älä sinäkään ole siis masentunut. Joten, hei, sinun vuorosi. Yritä hymyillä. Okei. Okay. Älä väkisin. No niin, hyvä. Seuraava steppi. Yritä nauraa ääneen. Mutta mä just nauran. Sinun piti hymyillä, vitun paska. Yritä nauraa ääneen. Kokeile. Näänkö? Voisit lopettaa. Okei, yhdessä. Too funny. Mitä te tyypit teette, jaa? Naurataan. Okei, seuraava temppeli on Josein temppeli. Mainiota! Minä kuolen lopuksi. Oh. Yeah. Oh. No. No!